Poltelkaa kynttilöitä ja pitäkää toisistanne huolta ja tällaista. Ja älkää ratko sitten näin jouluna sen viinan kanssa, että uusi vuosi on viinanlotraus aika sitten, että olkaa nyt vaan tänään sitten, tää joulu sitten ihan selvinpäin, ettei tarvii hävetä sitten. Tai lukee lehdistä, että jotkut ryyppää siihen malliin, että joulunakin on ihan ollut nakit silmillä, että ei muuta kuin muistakaa pitää mieli avoinna ja ottakaa sitten vasta uutena vuotena niin paljon kuin sisu sietää. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Rauhallista joulua kaikille ja tällaista herkutelkaa oikein urakalla. Musiikillisiin ei muuta kuin meitsi lähtee kohta vetää jouluruokaa vielä. Ehkä naamariin ja rupeen kittaan. Valdemariin naamariin. Eli tänään jouduin vähän puhumaan semmoiseen suureen puhelimeenkin tossa. Eli oli vähän maha kuralla, niin jouduin vähän suureen puhelimeen puhua, mutta joo, nyt näyttää, että on tässä vähän nukkuneena ja nyt näyttäisi, että oloissa on vähän raukea ja parempi olo. Mahassa vähän kiertää vielä. Ollut tossa aamulla, kun joutui sen suureen puhelimeen puhumaan, mutta päätä on vähän särkenyt pikkusen. Tietää, että viina on ottanut pikkusen, mutta ei paljon. Ei paljon. Muutama lasi punaviiniä, muutama lasi valatallinkia, pikkupullo viskiä. Pikkupullo otettiin viskiä. Sitten se iso pullo sitä maltsua ja muutama olut, niin kyllähän siinä on jo aika sekaisin viinaa, että kyllä siinä aika monella menee kyllä maha kuralle sellaisesta määrästä jollakin. Ja ei mene, mutta mulla on mennyt. Nykyään mulla menee herkästi. Tietää, että viina on ottanut pikkusen, mutta ei paljon. Voi olla, että ei tarvii ku korkkia haistaa, niin on jo. Tai korkillisen ottaa, niin on jo heti ihan kuralla. Juu, tästä lähtee, avataan kaljat ja noin, saadaan oluet auki. Ei kun hyvää uuden vuoden päivää tästä. Noin, tästä me aloitetaan ryyppää. Siitä vaan jonkun verran kaataa ja meillä on testissä tätä. Haju on semmonen tosi hunaja haju. Noin, ja tosta se lähtee lauantai rattoisasti oluen merkeissä. Kohta mä oon saanut juotua tän herkun, vaikka tästä on päiväys mennyt, jokut siinä vaan killuu 2014. Ja tässä lukee, on ensimmäinen vitsi lähtee näin. Opettaja. Tästä lähtee näin, että opettaja. Tiedätkö lapset, että peruna on terveellisintä? Kuoren alta. Joo. Sitten jatkuu. No eihän kuoren päällä mitään olekaan. Näinhän se menee. Oletko tyytyväinen joululahjoihin vai
Oletko jo heittänyt ne seinään? Tossa on mun toinen kännykkä, ei kun tää kamera käytössäni. Justiin kuvasin videon silläkin, niin pistetään se laukkuun takaisin, niin katsotaan tällaista Rapalan kuvaa, jos tällä saa, mutta tää voi jäädä tohon, mä uskon, että se jää tohon pohjaan sitten, mutta jos jää, niin sitten jää. No niin, mä arvasin. 600 sacos. Tenía yo. Señora, no era un botella de aceite, de botella de aceite. Tämmöstä, niin ei tässä sen kummempaa. Mä rupeen tästä nyt laittaa tätä safkaa itselle, että pääsen safkaamaan ja katselemaan pikkukakkosta ja... Tenía que llevar a otro túnel. Y me daban otro saco para llevarlo que me dieron. Otro saco que me daba. Mira, yo si cada saco que para... Tyhjää on sielläkin. Lumipalloja siellä on vaan 2 kappaletta. Tyhjää on. Tú me dabas mi saco y me caía al suelo. Yo ya cogía los sacos, los arrastraba. Que allí venía el camionero. Todavía está ahí por ahí. Pararon más una hora para que nos dieran el bocadillo. Nytkö se näkyisi vähän paremmin? Kun on jumppapallo, istuu jumppapallon päällä, sit nostaa jalat ylös. Wow! El camionero salió a las 12 de la noche para Valencia. Entonces, si no nos echa una ayuda a la fábrica, el camión no sale. Ahora lo descargué. Me dieron las 4.000 pesetas y firmé, me quedé dormido porque me duché. Me quedé dormido. Dice, dejadme bien los datos por si mañana... Jos joku saa tästä ilon irti, niin se on hyvä, mutta meikäläinen ei saa tästä päivästä iloa irti, mutta